Sodankylän kunnan Kersilön koulusta rakennetaan monipuolinen luonto- ja ympäristökoulu. Kersilön kylätoimikunta on aktiivisesti mukana luontokoulun järjestelyissä. Tänään koululla järjestettiin seikkailu- ja erätaitokilpailu. Kilpailuun oli kutsuttu kaikki kunnan ala-asteet. Sodankylän Kersilön koululla valmistauduttiin tänään joukolla seikkailu- ja erätaitokilpailuun. Kersilön kyläkoulu on syksyn aikana aiempaa tiiviimmin panostanut oppilaidensa luonnon tuntemuksen parantamiseen. Ajatus luontokoulun perustamiselle tuli kylätoimikunnalta. No se alkoi siitä, kun täällä nuoriso nykyisin sanoi, että täällä ei ole mitään. No meillä oli seurannut ympäristöä, ei täältä ole mitään poiskaan viety, että niin kuin kummalliselta tuntuu. Mutta nyt on tapahtunut niin, että tämä nuoriso on irtaantunut tästä luonnosta. Ja nyt tämän luontokoulun ideana on, että saataisiin takaisin nämä lapset tähän meidän luontoon. Ja tarkoitus on säilyttää nämä lapset täällä, että ne tajuaisi sen, että täällä voi elää ja harrastaa luonnossa vaikka mitä. Koulu on ollut alusta saakka innostuneesti mukana luontokoulun järjestelyissä. Tämänpäiväisen eräkilpailun lisäksi on käyty ainakin mustikka- ja puolukkaretkellä. Ollaan muun muassa lasten kanssa tehty kukkapenkit tänä syksynä kouluille ja viinimarjapensaita on istutettu. Hyvin monenlaista tapahtumaa ja järjestämistä on ollut. Ja sitten tietysti luokassa niin kaikissa oppiaineissa pyritään integroimaan tähän luontoon mahdollisuuksien mukaan. Ainakin tässä vaiheessa huoli nuorten poismuutosta tuntuu turhalta. Mitä te teette isona? Muutatteko pois vai jäättekö tänne?